Jarkko aina naisen tavatessaan menee ehdottamaan kytkykauppaan. Sulle neiti laitan pulikan ja ilmaista puheaikaa. Saisit persoonasi sopivan taustakuvan ja kukkakuosi kuorikon. Kato aikamme sanoo Jarkko, on kommunikaation. Johannan voit aina tavata työssään, ostoparatiisin portilla. Ennen kuin ehdit sanoa ei nyt, hän on sulle jotain myynyt. Pannaan pojalle läppärisalkku ja langaton modemi. Kun näillä näppäimillä lähetät emailin, on kuin kultasi koskisit. Sen retken yhteiseen elämään.